Tällainen on krabi ilman ihmisiä. Aika lungi sinänsä ja ei tämmöstä varmaan kovin useasti tapahdu. Saa olla ihan rauhassa. Vaan täällä nyt muutamia ja me lähdetään saarelle pakolaiseksi. Kyllä. Tuolla on yksi ihminen. Mä lähden seuraavasti. Ruokaa saa olla teikoveinä. Kovia aikoja. Kato, kaksi ihmistä, kolme. Tulee ihmisiä ikävä vittu. Ihan oikeesti. Missä kaikki ihmiset? Olen mä ainut ihminen täällä. Kato, chiguja. Chiguja.